Salliiko armo synnin elämässämme? Olen viime aikoina lukenut paljon, käydään keskustelua siitä, että voiko uskova ihminen sallia syntiä elämässään? Ja seuraava kysymys tietenkin tulee siitä, että mikä on syntiä. Mutta ei pohdita nyt sitä tänään, mikä on syntiä, vaan voiko uskova ihminen sallia syntiä elämässään? Toisten mielestä uskovalta ei sallita yhtään syntiä. Pitää olla täydellinen nollatoleranssi. On tällaisia maailmalla tänäkin päivänä Suomessakin kuin pyhyyden seurakunta, tämmöinen pyhyyden, että mitään syntiä ei sallita. No, me tiedetään, että sitten toinen ääripää on se, että armo peittää syntien paljouden ja ei se haittaa, vaikka teen syntiä. Kyllä armo aina se riittää. Kyllä armo aina riittää. Mutta kun me luetaan Raamattua, niin sieltä loppujen lopuksi löytyy tavallaan kumpaankin kategorian paikkoja ja kohtia. Mutta mun mielestä hyvin puhuva on tämä Luukkaan 18 ja 9 siellä, tämä, kun Jeesus kertoo kertomuksen variseuksesta ja publikaanista, niin Luukas 18 ja 9. Muutamille, jotka olivat vakuuttuneita omasta vanhuskaudestaan ja halveksivat muita, Jeesus kertoi tämän vertauksen. Eli tämä vertaus oli suunnattu tällaisille, joka oli omasta mielestään vanhuskaita ja pyhiä ja halveksivat sitten vähän muita. Ja se tulee näin. Kaksi miestä meni temppeliin rukoilemaan. Toinen oli variseus ja toinen publikaani. Variseus asettui seisomaan ja rukoili itsekseen näin. Jumala, minä kiitän sinua, etten ole sellainen kuin muut ihmiset. Riistäjät, väärämieliset, huorintekijät. En myöskään sellainen kuin tuo publikaani. Minä paastoan kahdesti viikossa ja annan kymmenykset kaikesta, mitä ansaitsen. Mutta publikaani seisoi taaempana, eikä tohtinut kohottaa katsettaan taivasta kohti, vaan löi rintaansa ja sanoi, Jumala, ole minulle syntiselle armollinen. Minä sanon teille, hän meni kotiinsa vanhuskautettuna, tuo toinen ei. Sillä jokainen, joka itsensä ylentää, se alennetaan, mutta joka itsensä alentaa, se ylennetään. No tästä käy selkeästi esille se, että ei ainakaan itsensä pitäminen parempana kuin muut ole oikein. Että se on väärin. Mutta tässä tulee myös selville se, että publikaani, joka tiesi olevansa syntinen, hän lähestyi Jumalaa syntisenä ja sanoi, ole minulle syntiselle armollinen. Variseuksella oli asenne vähän toisenlainen. Hän sanoi, kiitti Jumalaa siitä, että kiitos Jumalalle, että en ole syntinen. Ja kiitos Jumalalle, että mä teen oikein asiat. Ja enkä ole sellainen kuin nuo muut väärämieliset ja huorintekijät. Ja enkä tuommoinen kuin toi publikaani. Mä olen lähes täydellinen. No sitten Raamatussa puhutaan paljon. Myös sanalasku 28.13 on ihan mielenkiintoinen. Siellä sanotaan näin, että joka rikkomuksensa salaa, se ei menesty, mutta jokainen tunnustaa ja hylkää, saa armon. Ja jos voisi vetää sellaisenkin johtopäätöksen, että tämä publikaani, joka sanoi, että ole minulle syntiselle armollinen, hän tiesi, että jos mä en salaa rikkomuksia, vaan tunnustan ne Jumalalle ja hylkään, niin mä saan armon. Mä saan armon, kun mä lähestyn Jumalaa. Se jatkuu, että onnellinen se ihminen, joka aina pelkää Herraa, mutta joka sydämensä kovettaa, se suistuu onnettomuuteen. Joka pelkää Herraa oikealla tavalla, mutta joka sydämensä kovettaa. Ja musta tuntuu, että mulla ainakin se sydämen kovettaminen, se on niin helposti tulee, niin herkästi. Ajattelee, että jonkun asian tietää tai jonkun asian osaa tai ymmärtää ja tavallaan kovettaa sydämensä, eikä kuuntele, mitä Jumala puhuu. Ja silloin suistuu itse onnettomuuteen.
Tästä tulee ihan selkeästi esille se, että joka tunnustaa syntimme Jumalalle, eikä tule salata niitä. Meidän tulee olla Jumalan edessä hyvin nöyrällä mielellä ja hyvin sellattiin lähellä. Se pelko mun mielestä kuvaa sitä, että kunnioittaa Jumalaa niin paljon, että ei voi piiloutua omien heikkouksiensa taakse, ei voi piiloutua omien syntiensä taakse, ei voi piiloutua oman pätevyyden taakse, ei oman hyvyyden taakse. Koska Jumalan silmissä jokainen meistä on täysin samalla viivalla. Me ollaan Jumalalle yhtä arvokkaita. Olit sä sitten epäonnistunut elämässä vaikka kuinka paljon, tai olitko sä onnistunut elämässä kuinka paljon, me ollaan silti Jumalan silmissä täysin sama-arvoisia. Jos luetaan psalmista 51:5, niin siellä David tunsi syyllisyytensä ja hän etsi armoa Jumalalta. Hän on varmaan kirjoittanut nämä sen jälkeen jossain vaiheessa, kun hän kävi elämänsä läpi ja niitä, mitä hän oli tehnyt. Tulee näin, psalmi 51:5. Minä tunnen rikokseni ja minun syntini on aina edessäni. Ainakaan tämä mun mielestä kuvaa meidän sitä tilannetta, ja Satukin äsken viittasi, että me tunnetaan, me tiedetään ne, missä me ollaan epäonnistuttu. Me tiedetään se, missä me ollaan syntiä tehty. Ja usein se raastaa meitä, se aina niin kuin on meidän mieli. Mutta tämä on Daavidilla hyvä. Hän sanoi, sinua ainoa vastaan olen syntiä tehnyt. Olen tehnyt sitä, mikä on pahaa sinun silmissäsi. Sinä osoittaudut vanhuskaaksi puheessasi ja puhtaaksi tuomitessasi. Ajattelen, Daavid ymmärtää sen, kun hän rikkoo ihmistä vastaan. Hän rikkoo Jumalaa vastaan. Ja ainoastaan sillä on merkitystä. Ei niinkään sillä, mitä me toinen toisillemme sanomme, mitä toinen toisillemme teemme. Suurempi vaara on siinä, kun me ymmärrämme sen, että me teemme Jumalaa vastaan. Me rikomme Jumalaa vastaan. Sitten David käy läpi sitä, että synnin alaisena olen syntynyt. Synnin alaiseksi sikisin äitini kohdussa. Mun mielestä kuvaa enemmänkin sitä, että me olemme koko ajan synnin lainalaisuuden alla. Ja se on niin lähellä meitä. Se on niin lähellä meitä. Joku uskova saattaa, on kuullut monta sellaista tarinaa, joka niin julistaa lakia ja sanoo, että se on kerrasta poikki, jos sä teet tätä ja tätä, jos sä syntiä teet. Sitten menee muutama vuosi ja hän lankeaa aivan samaan asiaan. Aivan samaan asiaan, mitä hän oli tuominut. Ei turhaan Raamatussa sanota, että älkää tuomitko, ettei teitäkään tuomita. Sillä samalla tuomiolla teidätkin tuomitaan, kun te itse olette tuominut. Niin monta kertaa on käynyt aivan samalla tavalla. Mä oon kuullut niin monta tarinaa, että oikein kipeä tekee. Mutta totuutta, tämä jatkuu, David käy keskustelua Jumalan kanssa. Totuutta sinä tahdot sisimpään saakka. Ja salassa sinä ilmoitat minulle viisauden. Puhdista minut synnistä iisopilla, niin minä puhdistun. Pesen minut, niin tulee lunta valkeammaksi. Alkaa kuinka hyvin David oli käsittänyt Jumalan suuruuden. Että kun Jumala puhdistaa minut, niin minä tulen puhtaaksi. Kun Jumala poistaa minusta synnin, niin Jumalan silmissä olen autuas. Ja anna minun kuulla iloa ja riemua. Ratketkoon riemuun luut, jotka olet murskannut. Peitä kasvosi näkemästä syntiäni ja pyyhi pois kaikki pahat tekoni. Ja Jeesuksessa Kristuksessa näin on juuri käynyt. Kun Jeesus on meissä, niin Jumala tavallaan ei näe meidän syntiä, koska Jeesus on sovittanut, ne on pois pyyhitty. Mun mielestä on niin hyvä tarina. Tämä on ihan vaan tarina, että mitään totuusperää, mutta kun vihollinen syyttää, vaikka nyt minua siellä Jumalalle sanoo, että se Timo on tehnyt sitä ja se on tehnyt tätä. Ja kato nyt vaan, se ei onnistunut missään niissä asioissa, joissa sen tulisi onnistua ja tätä se on tehnyt. Ja tässä se ajatteli aivan väärin, että kato nyt kummanen se on. Jumala ottaa sen viskonsa siellä, missä meidän synnit on lueteltu. Niin huomaa, että hyvänen aika, täällähän on valkoinen paperi.
Ei täällä näitä lue, hän sanoi sille viholliselle, joka meitä syyttää. Ei täällä ole näitä. Ja miksi niitä ei ole? Koska Jeesuksen, Kristuksen veri on pessy meidät. Ja kun me hänen edessä ollaan. Sitten tämä sanotaan vielä näin. Jumala, luo minun puhdas sydän ja uudista vahvaksi henki minun sisimmässäni. Ajattele, David oli synnin runtelema. Tässä hetkessä hän oli masentunut siitä, mitä hän oli tehnyt. Niin hän sanoi, että puhdista, luo minun uusi puhdas sydän. Ja uudista vahvaksi minun henki minun sisimmässäni. Älä heitä minua pois kasvuisi edestä, äläkä ota minulta pois pyhää henkeäsi. Anna minulle jälleen pelastukseni ilo ja tuo minulle alttiuden hengen. Pue minut alttiuden hengellä. Tue minua alttiuden hengellä. Ajatelkaa, mikä ihanat sanat David laittaa. Ja me voidaan omistaa ne itsellemmekin. Älä heitä minua pois kasvujesi edestä. Herra, mä haluan olla sun kasvojen edessä. Älä ota pois minulta pyhää henkeä. Anna jälleen pelastuksen ilo. Ajatakaa, jokainen meistä varmaan muistaa sen, kun tuli uskoon. Se oli valtava ilo, valtava riemu siitä, että mä olen tullut uskoon. Ja David sanoi, että anna sitä mulle jälleen. Tue minua alttiuden hengellä. Anna mun iloita jälleen. Anna mulle se pelastuksen ilo. Anna mulle se riemu. Ja tämä tuo ihan selkeästi meille esille sen teas, että kun me teemme syntiä, se on ainoastaan syntiä Jumalaa vastaan. Ja myös se, että vain Jeesus Kristus voi meidät vapauttaa synnin orjuudesta. Vain Jeesus Kristus voi puhdistaa meidät. Vain hänen verensä kautta me ollaan saatu se iankaikkinen riemu ja ilo. Ja ensimmäinen Johannes 1.9 sanoikin tämän. Jos me tunnustamme syntimme, niin Jumala, joka on uskollinen ja vanhuskas, antaa meille synnit anteeksi ja puhdistaa meidät kaikesta vääryydestä. Ja sitten, jos sanomme, ette me ole tehneet syntiä, teemme hänestä valehtelijan, eikä hän sanansa ole meissä. Me tiedetään, kun me ollaan Raamattuun luettu, niin sanotaan, että jokainen meistä on syntiä tehnyt. Jokainen on Jumalan vanhurskautta vaille, mutta Jumalan armolahja on iankaikkinen elämä. Siis se tulee, Johannes tiesi tarkkaan tämän, että jos me sanotaan, että mä en ole syntiä tehnyt, niin minua vähän ihmetyttää sellaiset ihmiset, jotka ajattelee, että me voidaan olla täysin synnittömiä ja me voidaan olla niin pyhiä Jumala edessä, että me ei koskaan langeta. Mä tiedän, että jokainen meistä lankeaa jossain asiassa. Jossain asiassa me tehdään väärin. Jossain asiassa me ajatellaan väärin. Jossain me suutuspäissä me sanomme väärin. Jossain me tahallaan sanomme väärin. Mutta se, että jos me tunnustamme syntimme, niin Jeesuksen Kristuksen veri pesee meidät puhtaaksi. Ja hän täyttää meitä pyhällä hengellä. Moni siunat. Satu ihmetteli, että miten tämä voi olla. Sanalasku 14.16. Viisas pelkää ja karttaa pahaa, mutta tyhmä on ylimielinen ja luottavainen. Äkkipikainen tekee typeryyksiä ja juonittelee tulee vihatuksi. Mielestäni se on niin viisaita sanoja. Viisas on se, joka pelkää ja karttaa pahaa. Se, joka ei halua tehdä pahaa sydämessään, vaan haluaa välttää sitä. Ja tyhmä, ylimielinen ja sellainen, että ei mitään, ei muista mitään väliä. Oikeastaan sama, mikä siinä variseus ja publikaani. Variseus oli ylimielinen. No sitten luottavainen. Ehkä mä olen kyllä liian luottavainen. Mä luotan ihmisiin liian paljon ja sitten mä teen vääriä tulkintoja. Se on kyllä mulla ihan. Eli tyhmä ollaan kanssa. Mutta olis mulla viisaita myös. Tässä on, että viisas pelkää ja karttaa pahaa, se on kyllä mulla sydämessä, mutta tyhmä kun on vähän luottavainen. Ja äkkipikainen tekee typeryksiä. No me ollaan niin herkkiä sanomaan silloin, kun me ollaan vähän kiukuspäissä ja vähän väsyneitä tai vähän nälkäisiä tai ihan mitä vaan, niin yhtäkkiä. No se me tiedetään, että juonittelija tulee vihatuksi. Kun me nähdään ympärillemme juonittelijoita, niin ei me niistä tykätä. Mutta vanhurskaus uskon kautta.
Roomalaiskirje 3.21. Mutta nyt Jumalan vanhurskaus, josta laki ja profeetat todistavat, on ilmoitettu ilman lakia. Ajatelkaa, mitä tämä tarkoittaa. Jumalan vanhurskaus, josta laki on puhunut, josta profeetat on puhunut, josta ne on todistanut, onkin ilmoitettu meille ilman lakia. No nyt tässä voi vetää se johtopäätös, että emme lakia tarvita, koska ilman lakia me ollaan julistettu vanhurskaaksi. Mutta kun se ei tarkoita sitä. Jeesus itse sanoi, että minä en ollut tullut kumoamaan lakia enkä profeettoja. Mutta Jeesuksessa, Kristuksessa, meidät on vanhurskautettu. Tässä 3.22 roomalaiskirje. Tämä Jumalan vanhurskaus tulee uskosta Jeesukseen, Kristukseen, kaikille, jotka uskovat. Ei tässä ole mitään erottelua. Ajatelkaa. Jotka uskovat Jeesukseen, Kristukseen. Sä uskot, että sä oot Jeesuksessa, Kristuksessa saanut syntis anteeksi. Sä uskot, että Jeesus Kristus on kuollut sun syntien edestä. Sä uskot, että Jeesus on ylösnoussut ja elää. Niin Jumalan vanhurskaus tulee sinuun. Ja ei ole mitään erottelua. Sillä kaikki ovat syntiä tehneet ja ovat Jumalan kirkkautta vailla. Mutta saavat lahjaksi vanhurskauden hänen armostaan, sen lunastuksen kautta, joka on Kristuksessa Jeesuksessa. Mua niin siunaa tämä armo ja sitten myös se, että joka syntinsä tunnustaa, sen semmoinen symbioosi. Siis me ollaan vanhurskautettu armosta. Me ollaan armosta saatu kaikki anteeksi. Ja kuitenkin meidän tulee tunnustaa syntimme Jumalalle ja yrittää olla tekemättä syntiä tietenkin. Mutta se, että armosta meidät on lunastettu. Ja mulla se tarkoittaa sitä, että jo ennen kun mä pyydän Jeesukselta anteeksi tai Jumalalta anteeksi mun syntejä, niin jo ennen Jeesus on ne anteeksi antanut. Ja se on se armo. Ja kun mä sen armosta pidän kiinni, niin mulla on helppo pyytää Jumalalta anteeksi, koska mä tiedän. Herra, sä näet tämän. Halleluja, mä oon saanut tämän jo anteeksi. Mutta kiitos Jeesus, että sä puhdistat mua, sä opetat mua, että me tarvitsee jatkuvasti tehdä näitä samoja asioita uudestaan ja uudestaan. Siis mä oon saatu lahjaksi armosta sen lunastuksen kautta, joka on Kristuksessa Jeesuksesta. Jumala on sovittanut meidät Jeesuksen kautta. Ja se on niin valtava ihana asia, siis elää siinä armossa. Mä ainakin haluan elää armossa, enkä niin kuin lain alla siinä mielessä, jos me yritetään koko ajan noudattaa lakia. Mitä äsken huomattiin, että sitä ei ole kumottu, mitä tulee noudattaa. Mutta jos me lähtökohta on se, että mä yritän ja yritän noudattaa lakia. Kaikki, mikä tulee armon kautta, niin se vapauttaa meidät hengittämään, se vapauttaa meidät elämään. Mutta kun me koko ajan pelätään, että mä taas vaan astun väärään, että mä taas teen jotain väärin, niin mä oon koko ajan pelon alla. Koko ajan mä pelkään, että mä teen jotain väärin, ja sitten Jumala kyllä se tuomitsee. Mutta kun mä elän armon alla, elän armosta käsin, niin se armo antaa mulle voimaa vastustaa vihollisen juonia. Se antaa mulle ymmärrystä niissä tilanteissa, kun vihollinen hyökkää, kun sehän hyökkää jokaisen ympärillä koko ajan. Koko ajan käy tuossa kiljuva jalopöörä meidän ympärillä ja kuiskuttelee asioita ja puhuu ihmisten kautta ja me nähdään vääriä asioita, me nähdään sitä ja me nähdään tätä. Ja jos me eletään lain alla, niin se laki meissä saa aikaan juuri sitä, mikä täällä varoitettiin, että älkää tuomitko, ettei teitäkään tuomita. Se on niin herkkä silloin, kun me ei olla niin kuin siinä, niin kuin oikein kunnolla siinä armoon upotettuina, niin me ollaan niin herkästi tuomitsemassa itsemme, tuomitsemassa toinen toisiamme. Ja sitten lopulta me tuomitaan Jumalakin, että miksi sä sallit tätä, miksi sä sallit tätä, miksi sä sallit sitä. Roomalaiskirje 3.25 sanoo, hänet Jumala on asettanut armoistuimeksi uskon kautta, hänen vereensä osoittaakseen vanhurskautensa, koska oli jumalallisessa kärsivällisyydessään jättänyt rankaisematta ennen tehnyt synnin. Ajatelkaa nyt,
Kun me ollaan aina siinä rangaistuksen pelossa. Kun kotona jo silloin, varsinkin me vanhemmat, kun piiskaa tuli, kun jotain pahaa tehtiin, niin tuolta koko ajan me pelättiin. Jäädäänkö me tästä kiinni? Jäädäänkö me nyt kiinni? Ja sitten vielä, ja kuitenkin synti vetää niin herkästi, se on se vanha vitsi. Mä en tiedä, joku sanoo, että se on tottakin, mutta kun kasvihuone viljellä pelkäs, kun siellä joku heittää vielä kiviä sinne. Niin se oli fiksu, se laittoi siihen kielon, että ei saa heittää kivillä laseja. No sitten se tuli pojankloppeja siihen katsomaan siihen ympärille. Hei, kato, kato, kato. Siinä lukee, että ei saa heittää. Näkeekö kukaan? Ei näe. Siis se on että se on meissä. Siinä David ymmärsi ihan hyvin, että synti yrittää hallita meitä. Se yrittää pitää meitä kiinni. Ja sitten kun me nähdään niitä, sen takia mä tykkään hirveästi kieltolapusta, kun mä tiedän, että se vaan villittää ihmiset tekemään väärin. Kun se tulisi sillä, että Jumalan armon kautta me ymmärrettäisiin se, että hän on jättänyt rankaisematta ennen tehnyt synnit. Hän on jättänyt rankaisematta ne synnit, joita sä oot tehnyt. Ja ajatakaa, mitä se silloin tarkoittaa, niin silloin siinä ei ole sitä lainalaisuutta. Jos me eletään lainalaisuudessa, niin silloin me tiedetään se. Jos mä teen tänään jotain väärin, mä ajattelen tänään jotain väärin, toimin joten väärin, niin siitähän on sitten seurauksia. Sitten siitä tulee Jumalan kosto ja mä sairastun siitä, taikka mä koen pahaa oloa, taikka mä koen syyllisyyttä, tai mä en uskalla hengittää, mä en uskalla elää, koska mä pelkään. Et kyllä se Jumala kuitenkin kostaa. Kyllä se kuitenkin tästä nyt mä kärsin sen takia, kun mä teen. Mutta kun Raamattu puhuu selkeästi, se kasvattaa meitä. Hän opettaa meitä luottamaan häneen enemmän. Ja kun me hänessä elämme ja hänen armonsa kautta saamme elää, hänen verensä osoittaa vanhuskauden. Hänen armoistuin on siinä, että me uskomme häneen. Ja tämän Jumala teki osoittaakseen vanhuskautensa nykyajassa. Nykyajassa, tultiin tähän aikaan. Hän on itse vanhuskas ja vanhuskauttaa sen, jolla on usko Jeesukseen. Ajatelkaa nyt, miten paljon se merkitsee se, että Jeesus Kristus on saanut meidät puhdistaa. Että me uskalletaan elää Jeesuksen Kristuksen armon alla ja hänen niin kuin syyttömäksi julistamisen alla. Hän julistaa meidät syyttömiksi Jeesuksen kautta. Ja Roomalaiset 4:6 sanoo, että samoin Daavid ylistää autuaksi sitä ihmistä, jolle Jumala lukee vanhuskauden ilman tekoja. Autuat ne, joiden rikokset on annettu anteeksi ja joiden synnit on peitetty. Autuas se mies, jolle Herra ei lue syntiä. Ajatelkaa. Kun me saadaan olla Jumalan armo istuimme edessä, tänäänkin täällä, kun me käydään ehtoollisella. Jumala itse on puhdistanut meidät. Hänen Golgatan työn kautta meidän synnit on anteeksi annettu. Hän kantoi meidän sairautemme. Hän kantoi meidän pahan luontemme. Hän kantoi meidän kipumme. Hän kantoi meidän kaikki, hän on niin kuin sovittanut. Ajattakaa siinä armossa eläminen. Se antaa ainakin mulle sen ajatuksen, että mä uskallan hengittää. Koska mä tiedän, että Jeesus Kristus itse vie mua eteenpäin. Ja kun Jumala, niin kuin Sattukin viittasi, haluaa meistä puhdistaa jotain. Haluaa tuoda meidän hänen kasvojensa eteen ja sanoa, että Timo, tämä asia on nyt ikävä. Tämä pitäisi korjata. Ja se tulee niin rakkaudella. Mä oon sen niin monta kertaa itsekin huomannut. Se ei tuu niin kuin vihollinen syyttää. Ja silloin kun me koetaan syyllisyyttä, niin mä tiedän sen, että se ei voi olla Jumalasta. Me koetaan vääränlaista syyllisyyttä, että kun mä silloin teen sitä tai silloin teen tätä, niin mulla on niin paha olla, sydän ei sykki eikä mikään kulje ja kaikki on. Kun Jumala tulee rakkaudessa ja sanoo, että voi Timo, mä haluan, että sä tästä teet parannusta. Ja mä haluan sanoa sulle, että sun ei tarvitse tehdä sitä yksin. Mä vahvistan sua. Mä rohkaisen sua. Mä vien sua eteenpäin. Ja joskus ne tapahtuu niin ihmeellisellä tavalla, tämmöiset asiat.
ihan. Ja monia tämmöisiä asioita meidän elämässä on tapahtunut. Jos mä tässä pyytäisin, mulla tässä rohkeita, niin jokainen varmaan olisi joku tarina, missä Jumala on ihan yliluonnollisella tavalla muuttanut elämäntavan, muuttanut käsityksen jostain asiasta, muuttanut asian. Ja sen tekee ne, jotka turvaavat Jeesukseen ja uskaltaa elää siinä armon varassa. Koska tämä toista vielä, 4:7. Autuat ne, joiden rikokset on annettu anteeksi ja joiden synnit on peitetty. Autua se mies, jolle Herra ei lue syntiä. Tämä on Daavidin kirjoittama jossain psalmissa, että synnit on peitetty, koska se perustuu siihen aikaan, että veri peitti synnit. Mutta Jeesus Kristus on vuodattanut verensä ja hän on peittänyt meidän synnit. Hän on pois otettu. Ja silloin kun Jumala katsoo sun elämää, niin sieltä on kaikki synnit peitetty. Valkoinen paperi. Uskalla elää siinä arvossa, että kaikki sun synnit on Jeesuksessa Kristuksessa totisesti annettu anteeksi. Ja kun Pyhä Henki jotain muistuttaa, niin tottele ja anna Jumalalle valtuus parantaa ja hoitaa sun ne asiat. Rukoillaan. Isä, kiitos siitä, että sinun armossasi on kevyt olla. Sinun armossasi on vapaus olla. Sinun armossasi on lepo ja rauha. Mä pyydän, Isä, tässä hetkessä, joka kokee levottomuutta, kokee pelkoa, kokee syyllisyyttä, kokee arkuutta, niin Isä, kosketa ja vapauta. Anna sun veresi armon tulla niin lähellä, että hän kokee vapautusta ja iloa. Niin kuin Daavid rukoili, että anna minulle autuus ja ilo. Niin anna meille, Herra, ilo. Ilo elää sinun lapsinasi, sinun armosi yltäkylläisyydessä. Ja varjele meitä tekemästä pahaa. Älä altista meitä synnillä. Anna meille voima vastustaa pahaa. Jeesuksen nimessä. Aamen.